No niin, nyt alkaa armoton siivoaminen YouTube-tähdillä. Vittu. Nyt alkaa armoton siivoaminen. Mikä jätkät se on se mikä? Auri. Eli Lauri ja Härski alkaa siivoa tallia. Täällähän on tämmönen pieni räjähdys. Esimerkiksi jos Mirka hyllylle menee ja hakee hiomapaperia, niin ei yllä. No, mutta jos se menee tuolta hakee aerosolipullo, ei yllä sinnekään. Sun pitää hommata pitämäkkään. Haluatteko te jätkät remonttiin tän? Saatte laskea tähän osia, kun teette remonttia tuon. Aha. Tänne pöydällehän voi mennä tekemään kaikkea juttuja. Niin. Niin voi. Mitä sä ajattelit siihen nyt laittaa? Mä ajattelin, että jos jonkun kannen laittaisi, jos olisi semmonen ja jotain venttiilin läppä. Pari vuotta sitten, kun täällä siivottiin viimeksikin, niin yksi kaveri täältä tallilta sanoi, että jos ei laita työkaluja takaisin paikalleen, niin siihen kuulemma kuolee. Niin. Meitä on nyt yksi vähemmän täällä, mutta Tuo pyörii joku haamu, tuo laittelee paikallekaan. Ihan käsin pystyy. Mulla on aika paljon tässä tekemistä. Siis tämähän on, aina kun on porattu porakoneella, niin sitten siivotaan jäljet. ei kukaan. Tää lähtee siitä, että aletaan painaa. Tossakin liike lähtee lanteen. Tässäkin siis, onko kellään tuttu tunne, että niinku talli on tässä kunnossa? Ei kellään. Kaikilla on ihan tip-top eikä mitään. Siis tossa on noitten paikkaa. Esimerkiksi tää iso vetokoukku, niin tää on hyvä olla tässä. No, me aletaan painaa aika vauhdilla tallitikkiin. Ja voi olla, että ei tuu tänään. Onko meillä edes siivousolutta täytyy hakea ylhäällä? Mä voin hakea tuolta kaupan. Siivotaan. No se on ainoa mitä mä saan niinku paikalla. Oluet jääkaappia po. Ei kun siis asettanut ne. Mä otan tää ja mä menen hioon. Älä nyt vielä ota. Mä laitan nyt nää tavarat siihen eteen. Roskikset on aina täynnä. Se on ihan selvä homma. Katsotaan. No niin, Härski löysi jotain. Mitä? Ei kun se vaan, että laitetaan täällä nyt nämä tavarat sillä tavalla, että kun tiedetään mikä on kenenkäkin tavara, niin annetaan Laurille koko ajan jotain käteen, niin ne menee sitten oikeaan paikkaan. No aika paljon tulee käteen asioita. Mä otan tää. Mä haluan tulla sun englannin pyöräkurssille. Osaatko oikeesti käyttää? Oot ihan vitun. Miten tätä käytetään? Tehdäänkö tällä niinku kuperaa vai mitä tällä tehdään? Joo, tässä on erinäköinen. No harjoitellaan sitten kun ollaan siivottu. Meillähän siis nämä Milvaukkeen kaikki hienot teräsarjat täällä. Niin tästä on tosi hyvä niinku Sano ottaa. kato mitä mä ostin meille, näitä pitkiä. Oh, hyvä. No sen takia ne on sotkussa, kun näille ei ole paikkaa täällä. No se. Tää on ollut tässä tiellä, niin ei pysty luomaan. Ei. Siis tästäkin ottaa nyt vaikka 4 millisen ton poranterän. No ja lähtee poraan. Ja sitten sulla on tossa se. Niin. Ole hyvä. No niin. Mutta joo, siis nää on hyviä. Nää pysyy järjestyksessä täällä nää kaikki teräsarjat ja nää. Niin ehdottoman hyviä ostoksia. Ne pysyy ottaa ja tuo takaisin paikalleen. Niin toimii. Tiedätkö sä mitenkä nää ratkaistaan nää? Selvitetään kaikista nopeita. Ihan vaan. Ei. Näin. Ei. Näin. Kyllä se varmaan menee noinkin. Noin. Kato, siinä on 3 rasiaa selvitetty. Niin on nähnyt, ei mäkkiinkö täällä on nää lisää. Kato, sitten me laitetaan tänne. Noin. Ja sitten siirretään se ongelma seuraavalle tarvitsijalle. Valmis. just näin, sieltä onkin tosi mukava sitten seuraava hakea. Mitä löytyi? Mä oon etsinyt tätä tosi kauan. Noniin. Sitä kauan hain. Tässä ollaan nyt tunti tehty, niin kyllähän tää huomaa, että tapahtuu. Kyllä tallilla tapahtuu. Hei! Tossa on toi. Mä just mietin, että missä tää on, mutta tääkin löytyy.
Mutta ei se Aurikin halua aina sellaisen vaativan kohteen. Ei Niin. se mene semmoiseen, tiedätkö vaan, että Ai. vähän läpsytään. On ihan turha tätä alkaa siivoon silloin, kun tää on vähän likainen. Kyllä niinku tää kädenjälki näkyy paljon hienommin kuin Tämäkin on tauluksen jotain. aunus. VRC-tauluksen Aunus. liittyy. Oi, mutta nythän toi pöytä on melkein tyhjä. Mä nostan siihen jotain. Noin. Mä nostan sut sinne. Jatketaan. Ja sitten vehkeitten puhallusta. Alkaa oleen kuin uusi. Ai että. Ja sieltä tuodaan lisää puhallettavaksi kama. Homma pelaa. Ja toi pelaa. Mikä pelaa? Valvonta. Nyt ollaan ainakin 2 tuntia oltu ja tää alkaa jo oleen siistin näköinen. Puhalletaan kaikki. Puhalletaan. Puhallettu 60 sekunnissa tästä tulee. Lähdetään tästä. Tallin siivoaminen on aina hauska. Ihan älyttömän hauska. Tätä ei kannata ottaa liian tosissaan. Pitää tästä kanisteita. Tauko. Tauko paikalla. Ei ollut kalja kuin patteri. Täällä on, jos joku tarvitsee, niin talliyhteiseen hyvä kassaan tai jätkii Alfa Romeo harrastuksen hyväksi. Spiderin tämmönen tosi kallis kuulemma. Paljon toi maksaa? 280 €. 280. Spiderimiehet. Saa nyt 60. 60 tämmönen keskikonsoli. Älä nyt satku. Täällä hommat rullaa. Täällä on löytynyt kaiken näköistä lisää. Miten noille C-kaseteille tehdään? Ui. Onko toi kikka? Kikka. Tää on joku Lauri Tähkä. Lauri Tammel. Ei ollut tää. Joo, ei ollut. Kyllä tää nyt tästä etenee, mutta kattokaa mitä Härski teki pöydään. Onko kukaan ikinä huomannut, että miljoona laatikot, ne vaan laajenee. Miljoona. Ja sitten kun ne ei sovi tänne, niin sitten ne on miljoona nurkkaus. Miljoona pulttilaatikkoa laitetaan aina semmoiset pultit, mikä on semmosia, mitä muualta ei löydy. Ja sitten ne ei ainakaan löydy sieltä laatikosta. Mitään muuta täällä on semmoista, mitä kaikilta talleilta löytyy. No, roskikset on yleensä täynnä, ne ei ole nyt täynnä. Tuleeko ikinä semmonen kellään mieleen, että kun etsii, että mulla on jotain ainetta, että jossain se on, niin Tossa se on. tossa se on. Ollut 5 vuotta minimissään tuo kaapin takana. Mehän ollaan eletty semmosessa harhauskossa, että joku muu kuin CRC voi olla hyvä tuote. Niin meillä on tommosia paskoja tuotteita kaapit täynnä, niin nyt me heitetään ne kaikki menee ja pistetään ainutta oikeeta eli Cherchun tuotetta tilalla. Ei me menee heitetä, me luovutetaan ne tallinaapureille. Ai, Härski on päässyt aika hienoon tilanteeseen tää. Toikan nurkka ei ollut 10 vuoteen tyhjä. Mihin heitit ne? Minkä? Kaikki tuolta. Roskii. Hyvä. Näin tää on. Oi! Ei tullut. Näin tää homma etenee. 3 tuntia ja 45 minuuttia kuluu eteenpäin. Tää käy aina sama homma, kun siivotaan, niin tää meidän pääroskis, tää on aina täynnä. Aivan joka kerta. Millä sekin voi olla aina täynnä, kun siivot. Kerran vuotta. Unboxingin video. Oliko Se- CRC:llä noita kierrelyitä? Onko meillä liikaa? En tiedä, katot. Ai että. Täällä on CRC ekotuotteita, ihan huikeita. Eli semmosia, jotka on ekoisteille tarkoitettu, eli se säästää luontoa, ei oo mitään liuottimia, sitä voi varmaan vaikka melkein juoda. Niin nyt me ladataan nää tonne kaappiin, mitä Lasse tuo putsaa paraikaa. Ai että. CRC:n Eko. Eko. Mehän ollaan ihan ekoistejä siis nykyisin. Eco Leak Finder. Hei Huttunen, täällä on tätä vuodon haistelijaa Ekona. Se oli semmonen hieno boxing opening. Nyt löytyi muuten Brackleenerilta sitten erittäin hauska tuote. Brackleeneri, joka on vesipohjan.
Näitä kannattaa käyttää radalla ja tuo ulkona, jos valuu johonkin vähän sinne maastoon, niin ei haittaa yhtään mitään, kun ne on bio. Bio hajoavaa, bio. Niin se homma vaan etenee. Miettikää mikä kasa kamaa ja siellä on vieläkin kamaa. Alkaa olemaan aika nätissä kunnossa tsertsuhylly. Toi on vielä loppuvastusta ja sitten toi on toi. Härski alkoi välihommina vaihtaa renkaita. No tossa välihomma. Traileri. Ei herran jumala, tota mä oon edes huomannut. Meidän öljynurkkaus. Siinä on herkkukattilat ja kaikki. Siinä on kyllä tosi herkku kattaus. Voi. Ei riitä aika kyllä nyt varmaan tähän, mutta yritetään. Noikin oli tuo perimmäisessä nurkassa. Toki meillä on aika paljon täällä noita vaahtosammuttimia, koska ollaan todettu, että se on järkevää. Mutta noi oli tuo ihan, niitä ei olisi löytänyt ikänä. Mutta meillä nyt on joka nurkassa niitä. Tuo ja tuo letkukela. Ja kyllä tää alkaa olemaan jo pieni silaus, niin sitten voidaan alkaa ihaileen kättemme töitä. Noniin, väliraktorin käynnistys. Rang. Oho! Lähtikö palmun alta? Vuotaa vähän öljyä! Ei. Rang! Pistääkö mä syöttöön lisää? On se nätti! Mistä kirpputorilta sä nää revenneet renkaat oot? Mikä toi on? Mikä? Toi. Se on mun runkonumero. Ottaanko nokkapöytä? Mä paljastan Näpästä YouTubelle. et saamaan mitään paljon. Täällä. Toi tarra. Toi on se runkonumero. Ai jaa, niin se on aika mahdoton pistää muihin vielä. Onhan tää tämmönen kotosa. Ui! En mä yllä polkimilla. Siis onko tää se kytki? Oh. Niin se on kytki. Sitten siinä on kato tuplajarru. Mutta ei oo kaasua sitten. Se on siinä kädellä se vipu. Tää! Niin. Siis kaasu. Juu, mulla oli toi mustekala jalan ympärin, mä kaasutin sillä. Sit Siis eikö nää oo kaasuja? Ei. No Se on siis jarru. tästäkö tää kaasu? Juu, ja sit siellä se pieni poli, niin siellä on vajerikin siellä lattiassa ihan se semmonen. Tää? Niin. Siinä on jalkakaasu sitten, kun se on kytki. Aika hei. Missä vaihdeköppi on tossa? Siinä. Sisävalot tähän laittaa. Siinä on aluevaihde ja sitten siinä näet ne vaihteissa kaavio. Joo, nää takaisin Pykälä siivoon. siihen päälle, niin se pysyy. Lähtee. Joskus kun mä oon iso, niin mä ostan kans tommosen. No joo, hienot noi takare. Tähän varten se on laitettu. Kato siellä takaa, niin se on aika mörssä. Melkoinen perse. Mulla on tuo... Tää on hyvä. Tällä kyntää. Joo, sitten takaisin totuus. Tää on se varkaa, joka kävi koittaa pölliä niitä meidän autoja. Ja niin se... Joka on tuo. Niin, Juu, vai. Mukava kaveri. No niin. Rokki sen kun jatkuu ja alkaa olla aika siistiä jo. Jatsi jatkuu. Jatsi jatkuu, ei nyt kovin siistiä vielä, mutta sillä ei tietyllä silmällä kun katsoo, niin paljon on tehty jo. Millä tietoilla? Se on ihan hyvä, mutta kaikki hakee pikkuhiljaa paikkaansa. Herran jumala tätä rojun määrää. Onko kaikissa autotalleissa näin paljon kamaa? Morje! Ja turhaa kamaa. Huhhuh. No, tossakin on aika läjä kaiken näköistä. Varmasti arvokastakin. Siinä on Lasse herkkukas. Niin vaan sekin saaka pikkuhiljaa saadaan päätökseen. Aika siistiä on, mutta ei kuvata tonne päin. Ei kuvata tonne päin. Mulla jäi vielä vähän. Vähän, mutta eikö se ole aika siistiä?
Samppa kyseli multa, joka rakentelee autoja, että onko meillä semmoista mustetta, jota laitetaanko hiota, ja mä sanoin, että ei oo. Niin nyt kun näitä Mirka-hyllyjä siivottiin, niin ei meillä ole niitä kuin nää 3. Että jos tarvitset vielä Sampo, niin tuu hakee. Mutta näytti olevan jo timangi maalissa, niin ei ehtinyt. Onko se maalissa? Katsasti se ainakin. Sitten seuraavalla kerralla niin kontti kuntoon ja toi ulkovarasto, joka on aika valmis. Mutta se on sitten vuonna 2030. Millainen fiilis? Ei mulla nyt pahaa. No ei. 4 eri auton projektin osia ja osa tarvitaan vielä, osa menee roskiin. Niin mä päätin, että mä nostan ne kaikki tuohon ja menen järjestyksessä ensi vuonna. Eikö sulla ole se kauhakuorma ja se kiva pikku traktori toi? Niin sillä. Tämmöstä tää. Kaikki varmaan samaistuu tilanteeseen. Mutta tää talli ei yleensä ole kyllä noin sekainen, mutta nyt se sattuu olla. Mutta meidän just ensin se piti saada siihen kuntoon, että me pystytään tuottamaan siivousviidin. Kyllä. Että olettaisin kiitoksia Niin. kumminkin. Siis mehän tehtiin kauhea vaiva, että tää tuli tähän Ei kuntoon. mitään siivoustarvikkeet ottaa sitten vaan yhteyttä. Niin. Juu. Ja joku siivooja, Joo. joka saa siivota. Mutta tämmöstä tää yleinen vika vissiin, mutta täällä tosiaan ei yleensä ole ongelma ollut. Tällä nyt mennään nyt viikko, niin se on samanlainen. Aamulla. Allu.